tätä vanhalla kameralla kohdistaa tuota noihin tuulilasin likaisiin täppiin, mutta tämä päivä on mennyt ihan toisin kuin olin aamusta alkaen ajatellut. En kehtaa rumasti sanoa. Ensin kävin siellä Juankosken reissulla, siis kampaamoreissulla. Joo, otin videokameran kuvan uusista hiuksista ja ynnä muuta kiertelin siellä Juankoskella ja ei, siitä tuli muistikortti täyteen, niin kuin sitten paluumatkan videolla kerroin. Ja äkkinäisyyttä. Eilen illalla olisin voinut jo tyhjentää sieltä muistista pois vanhat videot, niin sitten vähän tyhmyydestä kärsii koko vartalo, niin sitten rupesin ilman ohjekirjaa tyhjentämään, niin kaikki meni vanhat ja tämänpäiväiset. Mutta sitten toinen, sieltä kun reissusta selvisin kotiin, niin muisti, että ai vitsi, mulla jäi apteekissa käymättä. Ja nyt on menossa sitten Heinäveelle apteekkiin. Lähin apteekki Heinäveelle. 36 kilometriä. Ei kun 34, koska se on 10 kilometriä lyhyempi matka kuin Tuusniemelle. Mutta tehdään nyt tälle päivään niin autoiluvideo, niin nyt vanhalla, kun se jäi vielä se uusi kamera lattautumaan. Tehdään nyt perinteiseen tyyliin, niin autoiluvideo. Tuossa voisi tietysti käydä tuossa Karvion nesteellä pesäasemassa tuota tuulilasia. Tässä on jännä tämä väri, tämmönen. Kyllähän se on varmasti paljon huonompi. Jännä nyt katsoa itse vertailuna taas pitkästä aikaa, niin kameralla otettua videokuvaa, niin varmaan on huonompi laatuinen. Eihän se kännykkä ole kameraksi tarkoitettua pienimuotoista käyttöä varten, vaan onhan niitä siis niinkin hyviä kännyköitä, että ilma ja vesi ja siinähän sitä on. Hetkinen vain. No eipä tuo, se näytti siinä pestessä, että puhistu, mutta no jonkun verran ehkä puhistu. Mutta ei ne nuo lähde nuo hyttysen jämät, niin helpolla oli siinä kyllä sellainen karkeampi suti, mutta minkä valiin, mutta lisäsin nestettäkin nyt. Pissapoikkaan pitää kotona laittaa sitä. Onpa Karviossa vilskettä. Kotona laittaa sitä lasolia sitten. Eikä muuta kuin Heinäveelle. Siis ette, no 27 tästä. Mitä Heinäveellä on. Lähestymme taajamaa.
aluetta. Ei oo kallaves, kun on heinäves. Täällähän on se kommeik, vanha kirkko korkeilla mäellä. Tässä on oikeilla noita terveyskeskus ja minun mielestä nämä, onko nämä niitä ikäihmisten palveluasuntoja? Voi sillä olla muitakin, mutta ainakin tuossa oikeilla ne on tuossa terveyskeskuksen. Savonlinna, ei tästä pitkä matka olisi Savonlinnaan, alta 100 kilometriä, 85. Hanhivirran lossin kautta. Olen minä mennytkin ja olen tehnyt videoonkin. Kävin Olavin linnassa ja ihan hyvillä palveluilla varustettu tämä heinävesi. Ihan kiva kylä, mutta se on, kun minä käyn töissä toisessa suunnassa, niin sieltä tullaan sitten ostettua ja asioitua. Mutta minäpäs käyn nyt tuolla apoteekissa, se on 25 minuuttia vielä sulkemisaikaa. Piti tulla tänne nurkan taakse laittamaan tuo kamera, kun tietysti lähti, heilahti tuossa rinteessä. Minun uskomaton tuuri, niin onkohan tämä hyvä elä vai paha elä, niin menin tuonne apteekkiin, tuossa ovella rupesin koplaamaan, että miten tämä minun puseroni. Niin minulla on pusero, nuttu nurin onni oikein. Siis pusero on nurin takaperi, ei ylös alasin nurin peri, että sauma puolet päälle päin, vaan niska merkki on kaulalla. Meinasin, että meneekin tuolla apteekissa äkkiä hyllyn välissä kääntämään pusero ympäri, mutta olokoon. Ei kukaan tullut huomauttamaan, että hei, sulla on pusero väärin päin. Minä en käsitä, miten voi olla tämmönen päivä. Ehkäpä en oo ainut, jolle sattuu tämmösiä päiviä. Piikkipaikalle maksu mitä maksu. Vielä viime hetken ostokset, niin ootelkki. No niin. Sitten ostin aurinkolasit. Taattua kailaplaatua. Pitäisikö käydä jo tankilla? Eipä tekisi kyllä pahaa. Pilviä. Tai no niin, johtuisikohan siitä, että on aurinkolasit päässä, kun näyttää pilviseltä, mutta kyllä nyt just on aurinko kyllä pilvessä. Tuo on kyllä kiva tuo itsepalvelukassa, niin minä olen vaan ruvennut sitä rohkeasti käyttämään, niin kyllä minä sen voi sanoa, että nyt jo hallihen. Kyllä se nopeuttaa, nytkin oli niin pitkät jonot, eikä ollut kuin yksi kassa, niin mutta minä käyn tuossa tankkaamassa, niin jatketaan juttua. No niin,
1833, että vähän kalliimpaa kuin Juankoskella. Miten minä niin höntti olin? Etten tajunnut siellä käydä apteekissa ja tankkaamassa. Olisi taas säästänyt pitkän pennin, mutta miten minä? Minä siitä varmaan meni ihan hämilleen, kun se kameran muistikortti tuli täyteen. Ja apuva. Olisi pitänyt vaan ajaa kotiin ja ladata kuvat nettiin ja sitten tyhjentää ohjekirjaa apuna käyttäen. Mutta jälkiviisaus, niin se on. Se on viisautta. Nyt lähdetään kotiin ja kohti. Ja vasten aurinkoa, eli minä sammutan tuota. Päätän lähetyksen. Suurin piirtein tähän risteykseen ja palataan sitten viimeistään tuolla Karvion kanavilla tai Varistaipaleen kanava on kuvattava, sato tai paisto. Ei tullut lähtiessä kuvattua. Kyllä tää on kaunis paikka tää Heinävesi. Tämmönen ylevä ja alava on. Korkeita mäkkejä on, notkoa ja siun sottehan tämä on, en tiedä sitten mikä on täällä ennuste. Ei ole tullut naapurirouvalta kysyttyä, että millä lailla sun toiminnot jatkuu. Kyllä kai se siun sotekin on ihan samalla tavalla taloudellisesti kurjimuksessa niin kuin muutkin hyvinvointialueet. Suoraan paista tuo aurinko vähän tuolta vasemmalta, mutta tuota oikealla on tuo hautausmaa, se on aidattu nätillä, nätti on kuusi aita, kun on hyvin hoidettu. Mopo kärrytti niin mahdottomasti. Tuolla muuten Heinäveen S-Marketissa niin ostoskärrit niin vielä poleetilla pitää. Missään muualla ei oo enää. Onkohan tuossa, mikähän siihen on syynä? Onneksi oli euro, ei mulla kärripoleettia, on niitä jossain kourallinen, mutta ei ole siellä missä pitäisi, eli autossa pitäisi olla hätävarana yksi. Mutta onneksi oli euron kolikko lompakossa, niin sain kärrin. Tuli sitten mieleen siinä nuorisokahtelin, niin se viime viikon lopun traaginen uutinen Valkeakoskelta, mikä tuota, minä olen niin herkkä ihminen, että minä en Suvi Virta pysty itkemätä laulamaan, niin saatikka sitten tämmösiä järkyttävistä tapauksista puhumaan, mutta sen verran sanon vaan tuossa, kun katsoin tuota nuorisoa, että ei niinku parasta ihaninta aikaa tyttölapsille koulun päättyminen, rippikoulu mahdollisesti, ensimmäisiä ihastuksia ja kaikki niin kuin koko maailma edessä, että ammatinvalintaa jo miettiä ja jatko-opintoja ja kaikkia, niin sitten joku tommonen linnakundi tulee ja tirvasee. Että ihan järkyttävä asia, järkyttävä suru omaisille, eivät pääse ikinä yli siitä. Kavereille ja koko kylälle ja koululle ja kaikille ihan hirveä trauma. Vielä näin loppulukukaudesta.
mutta että ihan kohta olisi päässyt kesälaitumille ja varmaan meni kavereiltakin loppukouluaika ihan vielä ja tulevat muistamaan ikuisesti. Että miksi maailma on niin julma? Mutta sitten onneksi saivat tekijän kiinni ja nyt sitten vissiin jo vangituksi. Ei ikinä pitäisi päästä enää vapaalle jalalle. Oli jo kerta rikollista taustaa alla. Tuli vaan nyt puheeksi vaan. On tietysti painanut mieltä ja varmasti teidän monen mieltä, niin että vaikka ihan ventovieras on, niin silti niin kuin järkyttää ja onhan näitä ollut nyt kevät talvestakin niin monia järkyttäviä. Monia tai muutamia järkyttäviä, mutta yksikin on liikaa. Mulla on sellainen itsesuojelumekanismi, että minä työnnän kaikki tämmöiset pahat asiat taustalle, minä muuten menetän yöunen ja onneksi niin kuin omassa lähipiirissä, no siis sanotaan, että pojan puolison perheessä on ollut se hirveä trauma ja minä en ole siitä vielä muistaakseni kovin paljon puhunutkaan, mutta ihan järkyttävä tragedia ja minä olen nyt kytänyt se tulleisiin, että onko joka viikko tiistai-iltaisin se semmoinen ohjelma, missä käsitellään näitä traumatapauksia, mutta se on, kun se on vasta lähivuosina tapahtunut, niin se ei varmaan siinä näkyy olevan semmoisia 10 vuotta suurin piirtein vanhoja tapauksia nyt siinä ohjelmassa, niin sekin on tulossa sitten jossain vaiheessa. Asiaohjelmaa, se on kakkoskanavalla, se on aina siinä illansuussa kelloaika vähän aina välillä näkyy vaihtelevan, mutta siinä on niitä ihan järkyttäviä tosi tapahtumia, haastattelevat sitten omaisia ja voihan minä siitä sitten, ei se nyt mikään salainen asia ole, että voin minä siitä sitten vinkata viimeistään, kun se alkaa olla televisio-ohjelmissa, että sitten ketä kiinnostaa, niin voi katsoa, että yksi järkyttävimmästä päästä tapaus, että se on niin kuin lähipiirissä tapahtunut. Semmonen tehty nuket, tyttö ja poika istu penkillä ja taisi olla ongenvapaisilla pojalla ja ihmiset viitti tehdä niinku tuommoisia ihania pieniä juttuja meitä tiellä kulkijoita ja turistia varten ja tosi kiva. Kiva piriste matkalla. Tekee nostaa hymy huulille ja mielen iloiseksi. Niin. Kello on jo 5:30, niin kyllä minä sanon, että tämä päivä meni kyllä ihan totaalisesti ajeillessa ja ihan omaa hölmöyttä. Mutta olkoon tämä nyt minulle sitten lomapäivä tämmönen. Ilmastoidussa autossa saanut istua, ei ole tarvinnut. Tässä kukka
penkkien kuokkia. Ja se oli hyvä, että sain hiukset leikkuutettua. Ja olikin jo niin ylipitkä, että ihan kärsin. Ja se aina pitää sitten ikävien asioiden vastapainoksi niin miettiä positiivisia asioita, niin tuollaisista nyt tuollaisista traagisista tapauksista ei positiivisia asioita saa vääntämälläkään. Mutta siis sitä tarkoitan, että itselle tulee hyvempi mieli, kun miettii mukavia asioita, niin sekin on nyt pieni positiivinen asia, että minulla on aurinkolasit. Vaikka nyt kun menen autotalliin, niin jos lisään sitä lasolia, niin ne aurinkolasit entiset on siinä lasolipullon vieressä. Mutta ne ei ole vaan lähteneet autoon, niin nyt minulla on jääkön ne sitten pihaa aurinkolasiksi. Heillekin nurmikoita leikatessani ihan varmasti olisi ollut aurinkolasit tarpeen. Ne vielä näyttää uudet hiukset ja uudet aurinkolasit ja Janne ja Anja toi noin netin kukaan, niin pääsi sekin kuvaan sitten. Mä sitten pääsin lissukuvaan. Kaikki ollaan kaikki neitit niin nättiä niin. Jesse on tuolla polulla. Onpa outoa kuvata, kun taas tällä sitten oli postilaatikkoon tullut, en muista. No ei sitä viikonloppuna postia tule, jos ei joku tuo, niin nyt vasta hoksasin kahtoon, niin oli ootahan lissu luetaan. Oli tullut näin ihanaa postia. Hyvää kesän alkua sinulle ja lemmikeille, Pirjo ja Karvakamut. Viettäkää kivaa kesää. Hyvännäköiset jäätelöt ostit. Tuun ehkä ensi vuonna virpomaan. Kiitos mahtavista videoistasi. Terveisin Murun perhe. Minä ajattelin, että kun hyvännäköiset jäätelöt ostit, niin tuun ehkä ensi viikolla syömään. Ei riitä varmaan nuo jäätelöt ensi virpomiseen asti. Mutta kiitoksia. Tulee ihana
Ihana mieli murun perhekin muisti, niin. Niin, Lissuakki muistettiin ja Jesse ja Elsa, kun karvasia kavereita, niin onpa ihana. Millähän värillä on väritetty? Kivaan tuntunen. Mutta eiköhän tässä ollut nyt tälle päivää ohjelmata ihan tarpeeksi. Huomiset ohjelmat on siinä vieressä. Kiitos taas tästä päivästä mukana kulkijoille ja kiitos kun jaksatte kuunnella näitä minun höpötyksiä ja katella näitä samantyylisiä, mutta vähän erilaisia. Kun luonto muuttuu, niin onhan siinä erilaista aihetta videolle. Joka päivä on erilainen. Tuolta nostaa kaivosta liiteriin päin, niin voi kukat jo päätään, vaikka eilen on niitetty, mutta ei niitä saa ikinä niin tarkkaan pois. Että. Mutta myöpä ruvetaan rauhoittumaan nyt kotihommiin ja oikein mukavaa ja rauhallista iltaa myös kaikille seuraajille. Heippa!